Kasvisruoan houkuttelevuus on haasteellinen asia. Mekin ollaan pitkään mietitty, millä saadaan ruoasta riittävän houkuttelevaa ja riittävän hyvän makuista asiakkaan mielestä. Se, mitä havaintoja me ollaan nyt tehty, niin me ollaan huomattu, että kasvisruokaa pitää maustaa jonkun verran voimakkaammin kuin sekaruokaa. Ja me ollaan alettu käyttää esimerkiksi enemmän niitä mausteita ja erilaisia maustetahnoja. Lisäksi me ollaan huomattu, että kylmä valmistus sopii tälle kasvisruoalle oikein hyvin. Eli kun kylmävalmistuksessa ruuat jonkun aikaa odottaa ennen kuin ne on siellä asiakkaalla, niin siinä se jonkunlainen odotusaika, se muutama päivä, lisää sitä mausteiden imeytymistä ja sitä kautta sen ruuan maukkautta. Kylmävalmistuksessa on myös se etu, että kun siinä ei tarvitse välttämättä sekoittaa näitä raaka-aineita niin voimakkaasti, niin ne raaka-aineet pysyvät myös rakenteeltaan parempina kokonaisena. Ja se on tietysti myös asiakkaalle mieleistä. Kasvisruokien osalta me käytetään pääasiassa kylmävalmistusmenetelmää, koska me ollaan todettu, että se sopii meidän tuotantomäärin parhaiten. Ja toisaalta se on myös lempeä niille kasviksille ja se jonkin verran parantaa niiden mausteiden makua ja imeytymistä siihen ruokaan. Tämä cook and chill on kasvisruoalle aika haastava menetelmä, koska siinähän ensin ruuat kuumennetaan ja sen jälkeen taas tehojäähdytetään. Ruuat toimitetaan palvelukeittiöön, jossa ne sitten uudelleen kuumennetaan, eli siinä kasvikset kyllä saa aikamoisen kohtelun osakseen. Ja sitten tämmöinen cook and serve-systeemi, niin se ei ole meillä sen takia käytössä, että kun meillä on niin isot ruokavolyymit, niin siinähän kaikki tapahtuu aamulla, sekä ruoan valmistus että tarjoilu, niin siinä ei oikein sitten meidän aika riittää. Tuoreita kasviksia me ei juurikaan käytetä, eli kun meillä on tämä kylmävalmistusmenetelmä, jossa me käytetään pääasiassa pakastekasviksia, niin tässä meillä tämän lämpötilahallinnan kanssa tämä tuoreiden kasvisten käyttö ei sovi tähän meidän valmistusmenetelmään. Eli meillä on kaikki kasvikset sitten pakasteita. Kasvikset, tuoreet kasvikset, erityisesti esimerkiksi parsakaali, kärsii sitten siitä kuumasta ja siitä kuumasäilytyksestä, niin se on nyt aika ääripää, mutta se on asia, mikä pitää sitten niinku huomioida, että valmistetaan suuria määriä ja sitten niitä kuljetetaan ja se lämpösäilytys, niin eihän se ruoanlaatu parane siinä lämpösäilytyksessä, että se ulkonäkö pysyy sitten houkuttelevalla viimeiselle asiakkaalle asti, niin se kyllä mietityttää aina siinä reseptin tekovaiheessa. Ja sitten se houkuttelevuus taataan sillä, että me tehdään sarjavalmistuksella. Eli ei aamulla suurta määrää kerralla, vaan pitkin päivää, kun se kasvisruoka se ei siellä hauteessa yleensä parane. Että liharuokahan siellä tykkää olla lämpöisessä ja hautua, mutta kasvisruoka on semmoinen, että mielellään tehdään sitä pienissä erissä ja saadaan freesinä se aina tuonne esiin.